Tervetuloa Helsingin yliopiston kirjaston opetusvideoon. Tässä videossa kerrotaan, miten etsit tietoa tietystä aiheesta Medline-tietokannassa. Hakuaihe-esimerkki on aiemmista videoista tuttu iäkkäiden lääkehoidon järkeistäminen moniammatillisena yhteistyönä. Linkki tietokantaan löytyy esimerkiksi Farmasian Research Guide-oppaasta Databases-välilehdeltä. Medline tietokanta löytyy useasta eri käyttöliittymästä ja käytämme tässä esimerkissä Medline Ovid-käyttöliittymää. Kirjoita hakulauseke hakulaatikkoon. Jos haluat tehdä hakuun rajauksia, löydät ne kohdasta Limits. Esimerkiksi vuosilukurajauksen pystyt tekemään täältä. Varsinkin alkuvaiheessa kannattaa hyvästä artikkelista tarkistaa artikkelin kuvailusanoja. Kuvailusanoista saattaa löytyä hyviä sanoja, joita voi lisätä omaan hakulausekkeeseen. Koko tekstin löydät joko Full Text-linkin tai S-Links-painikkeen kautta, jos se on ostettu Helsingin yliopistoon. Jos artikkeli ei ole saatavana e-versiona, voi tarkistaa sen saatavuutta linkityspalvelusta löytyvien kirjastolinkkien Helka ja Melinda kautta. Nämä linkit ovat näkyvissä vain siinä tapauksessa, jos koko tekstiä ei löydy elektronisena versiona. Jos koko teksti ei ole saatavissa minkään edellä mainitun palvelun kautta, voit käyttää maksullista kaukopalvelua. Jos käyt vain harvoin Helsingin yliopiston kirjastossa, kannattaa kaukopalvelutilaus tehdä oman kunnan kirjaston kautta. Voit tallentaa hakutuloksesi Medline-tietokantaan tekemällä tilin. Voit valita artikkeleita yksitellen tai vaihtoehtoisesti kaikki. Kun olet valinnut artikkelit, lisää ne omiin projekteihisi. Anna projektille nimi. Löydät artikkelisi myöhemmin kohdasta My Workspace.